Mikä on ollut täällä palautetilaisuudessa kysytyin kysymys ja millaisen vastauksen siihen on voinut antaa? Kysytyin kysymys on varmasti ollut se, että miksi nämä meidän junavuorot ohittavat Hämeenlinnan ja mikä on se hyöty. Ja se syy, miksi me tehtiin näin, on se, että me saatiin tällä nopeutettua matka-aikoja suurimmalle osalle meidän asiakkaista ja saatiin lisää matkustajia juniin ja täyttävästi kasvamaan. Oliko tässä mitään taloudellisia syitä takana? Oli ehdottomasti. Me ollaan todella tiukassa kilpailutilanteessa muiden liikennemuotojen ja myös yksityisautoilun kanssa. Vanhalla mallilla meidän hintataso oli liian korkea, meidän kustannukset olivat liian korkeita, täyttävästi oli liian huono. Me ei voitu jatkaa sillä mallilla. Hämeenlinnassa kuitenkin on satoja työmatkustajia ja muuta, niin miten tämän uudistuksen jälkeen Hämeenlinnan matkustajamäärät on kehittynyt? Hämeenlinnassa matkustajamäärät ovat laskeneet hieman ja ovat laskeneet oikeastaan juuri näissä kohdissa, jossa on tällainen kahden tunnin tarjonnan aukko. Ja, mutta kokonaisuudessa puhutaan kuitenkin vain noin 3% matkustajamäärän laskusta ja vastaavasti meidän koko verkostolla, meidän pääreiteillä matkamäärät ovat nousseet 10%. Eli kokonaisuudessa on enemmän matkustajia. Te olette nyt saanut runsaasti palautetta sekä täällä ja varmasti aikaisemmin, niin miten te aiotte vai aiotteko te jotenkin vastata tähän ihmisten huoleen ja palautteeseen? Halutaan vastata ja ymmärretään täysin hyvin. Mä oon ihan samaa mieltä näistä kipukohdista. Mä uskon, että siellä on montakin kipukohtaa, mihin pystytään yhdessä alueiden ja liikenne- ja viestintäministeriön kanssa löytämään sellaisia kustannustehokkaita ratkaisuja, missä saadaan sitä palvelutasoa parannettua juuri niissä kipukohdissa.